Hienoa, hienoa, hienoa. Joo, joo. Lehmätkin katsoi, että mikä sille tuli. Hauskaa tää koirien sijaistoiminta, että niin sä tutkii jotain aivan muuta. En ollut mennä tonne lehmien suuntaakaan, kun ne kattoivat muuta. Sippe, mikä tää on? Evert. Mikä se nimi on? Ihan on ihan minua luo. Kuinka usein näitä vaihdetta? Nää on ollut tääkö päivän samassa. Eilen on, eilisestä on vaihtanut kaksi. Okay. Toinen oli semmonen, mitä koirat koko ajan jahtas ja toinen meni lammaisella. Aamulla meni tosi nopeasti. Joo. Niin tota, sit sieltä otettiin välistä semmosia muuta. Kyllä ihan tän aikaisemmin päästä, kun pokasit lähetti ajamaan. No tosi hyvä. Tuolla töihin. Näin vehmeen lasku niin sanoo. Tuolla vessa. On tossa. Tuolla kun ton talon takana on punainen talo, joo. Ja sen punaisen talon valkoinen puolikko, joka oikein on valkoinen.